ja rakenne pystytään kikkailemaan ja sitten nuo tekstit laittamaan tuohon ja tuolta sai noin tolleen kiiltäväksi muutettu, miltä toi näyttää ja tää nyt oli sama, mutta otettiin vaan toi eri vaihtoehto noista siinä alussa. Et näistä nyt ei oo mitään ihmeellisiä ja sit näitten pysty muokkaamaan näitä värejä tuolta ja näitä pysty lisäilemään ja siirtelemään tosta. Tässä ei oo mitään ihmeellistä tässä tehtävässä. Mä en tiedä, pitikö siinä. Tiedosta vai riittikö se Joo. Mitä tässä teki, niin kuvat haki täältä kuvapankista sieltä Firenzellä haki ja sitten täältä lisäsi niihin otsikot ja sitten täältä lisäsi kuvaluettelon ja se tuli tänne alas ja sitten nämä otsikot mitenkään. Se on tässä. Minuuttia tehdä se uudestaan sen verran ja sitten ton sisällysluettelon sai täältä viittauksista ja täältä sisällysluettelon. Sitten laittaa tää monijakonen päälle tää homma, että meni toivottavasti kivasti. Ja sen sai täältä päälle. Taas uusi teikki. Tiedosta piti kirjoittaa, jotta uudestaan meni sen verran aivastusta äsken. Mutta joo, eli noin kuvat, mitä tossa oli helpoin, niin täältä pankista haki Firenzeen ja sitten tosta lisäsi niihin otsikot ja tuolta lisäsi kuvaluettelon, mikä on tuolla. Ja sitten otsikot. Mä hain täältä jollain sanaa sen, mikä luki siinä tehtäväannossa. Kun en muista, niin pystyi tähän aukesi semmoinen tähän oikeaan reunaan semmoinen, että siinä pystyi päättämään, että onko se ykkös-kakkosotsikko. Ja sitten klikkaa, niin täältä pystyi laittaa sen tämän päälle. Ne menee päällekkäin ja